positiivisesti pilalle menneitä ääninäytteitä, olkaapa hyvä. Yes! Hei! Onko se kokisaika? Ei todellakaan ole mennä pois! Mutta kun meillä on kokisaika ja kokki. Onko se taas työntämään jalkapään? Sattuu. Sattuu. Kerro mulle. Mä voin auttaa. Sattuuko tähän? Joo. Mä epäilisin, että se olisitko ihan sinä. Siis niinku, tapahtuuko sitä eilen? Mä muistan Niin. mitä. Tuu kohta tonne lääkesopalle tuonne noin, mä laitan sulle. Me epäonnistuttiin. Älä se täysillä. Mä jätin sen päämään ja laittaa sen ruumispussiin ja sanon, että se oli valmiiksi kuollut. Laitetaan ne nyt ruumispussiin. Sattuuko sua? Onko se okei? Näytät niinku sattuis. Ihan varmasti. Mä soitin ambulanssin. En mä voi mitään, jos sä oot ruma ja sulla on täitä. Ja sä et aio ostaa mitään Sä oot koko päivän haukkunut mua. Arvaa miltä musta tuntuu. Mä masentaa. Mulla ei mikin menee mitään sattuu. Älä naura! Sä oot ihan törkeä. Sori, mut... Missä se ambulanssi oikein viipyy? Mä oon aina oon. Aina ootan sitä.